No niin, mulla jäi tuo varsinainen kauppakassien purku tuossa kuvaamatta, niin minä kuvaan nyt sitten täältä jääkaapista. Mä oon vasta pessyt tämän, niin kehtaa jopa kuvata tätä jääkaappi. Elikkä ostin maitoa, tätä alkimaitoa, täysmaitoa ja sitten Acidophilus bifidus piimää. Mie tykkään tuosta. Ja sitten tänne tämmöstä ajattelin laittaa. En tiedä, laitaanko tänään vai huomenna, niin mie teen pihiveä tästä. Vaikka eihän tämä nyt varsinaista niin pihivilihaa ole, mutta ihan hyviä tulee, kun leikkaa ja nuijii hyvin, niin se silleen murreutuu. Sitten kananmunia. Tuolla tommonen, montako tuossa nyt on? 15. Arkijuustoa. Sitten näitä oli eurolla rasia, niin mä otin 4. Mie teen varmaan lihapullia tänne. Sitten ostin hilloa. Lättyjä tytölle, etenkin itselle ja miehelle. Manchikkahilloa oli tarjouksessa 3,950 tuo oli. Sitten kermaviiliä. Tämän mie käytän varmaan siihen lihapullataitoon. Sitten tämmöstä Flora kulta. Se on vähän semmoista eri makusta. Ja sitten nämä salaattivehkeet täältä. Kirkka jäävuorisalaattia. Tai jääsalaattia, en tiedä mitä eroa sillä on jäävuorisalaatti. Kurkkuja 2. Ja sitten tämmönen normisalaatti. Ja sitten tämmösiä otin 2. Laktoosit on vispikerrama. Saa oikein kunnon lätyt sitten. Ja sitten ostin itselle tonnikallaa. Saa laittaa salaattiin tai syödä ihan semmosen. Ja mitähän sitä sitten vielä tuli? No kahvia ostin